Hei, hei arvoisa videon katselija, tällä kertaa täältä pimeästä nurkkauksesta tutustumme palveluun, mikä avattiin 15.9. täällä Suomen maalla. Eli tietenkin se on tämä Disney Plus-palvelu, jonka minäkin nyt sitten sain testikäyttöön kuukaudeksi. Ja sisältö on todella, todella mielenkiintoisen mukavaa. Täällä on paljon. Mä aktivoin tämän eilen käyttöön ja mä oon katsonut sieltä jo, onko nyt katsonut 3 elokuvaa ja muutamia sarjoja. Ja kuten tästä nyt näkee, että mitä kaikkea täällä on katsottu. Täytyy sanoa, että sisältönsä ansiosta tämä on todella erinomainen palvelu. Ja mä itse katsoin näitä sillä tavoin, että mä laitoin sen puhelimeen ja sitten mä kastasin sen Chromecastin ja siitä sitten televisioon. Mutta sittenhän mulle tietenkin selvisi hyvin äkkiä sekin, että tämähän on saatavilla myös Xbox-konsoliin, niin nyt mä meinaan jatkossa sitten asentaa sen sinne, ja itse asiassa mä asensin sen jo, ja nyt täytyy vaan kirjautua sisään, ja sitten varmaankin sen kautta katsella sitten, niin ei tarvitse puhelinta siihen väliin enää, niin se voi olla ihan kivempi, vähäsen kivempi ainakin se käyttökokemus, mutta nyt me ollaan tässä selaimella, ja käyttöjärjestelmä on Linux, ja selain on Firefox. Ja mä ajattelin teille näyttää sen, että vaikka täällä mainitaan, että anteeksi, se on muuten täällä toisessa välilehdessä, että Linuxia ei tueta tällä hetkellä, niin siis Linuxissa ollaan ja mitään sen kummosempia huijauksia ei ole käytössä, että tämä ei huijaa olevansa jotain muuta tämä selain. Mutta ihmeellisesti kylläkin, sisältö on katsottavissa. Ja jos ette usko, niin katsotaan tästä nyt vaikka sellainen elokuva kuin Kultsi suuresi kakaran. Pistetään se vähäksi aikaa tähän pyörimään, niin nähdään tämä itse asiassa. Mulla on tämä kesken ollut, onkohan tämä lopputeksteissä jo, ei taida ihan olla, mutta joo, pistetään päälle. Ja tämä on. Toimii! Tosiaan. Ja siis jostain syystä tämä nyt toimii vallan mainiosti, vaikkei sen ilmeisesti kuuluisi vielä toimia, niin joo. Kyllä. Me nyt ollaan täällä joka tapauksessa Linuxissa tätä katsomassa. Mutta mennään tähän itse palveluun sitten vielä uudelleen. Tämä käyttöliittymä on hyvin samankaltainen kuin missä tahansa. Mun mielestä Netflixissäkin on jotain tämmöistä. Mä en ole sitä palvelua käyttänyt enää moneen kuukauteen. En tiedä siis, että minkälainen se käyttöliittymä siellä nykyään on, mutta mä muistaisin, että se on myös tämmöinen näin, että periaatteessa näyttää aika sekavalta sinänsä tämä sisältö, että tässä on kaikki tässä etusivulla, mutta sitten täällä näkyy justi, että mistä nämä on otettu, että täällä on toiminta ja seikkailu, että genreet löytyy, mutta näihin genreihin ei pääse klikkaamaan tästä etusivulta, mikä on vähän hölmä juttu. Mutta sä pääset niihin sitten, kun sä menet tänne elokuvat tavallaan välilehteen, niin täällä on sitten nämä genret listattuna. Täälläkään tietenkään ei ole kaikki. Et se, mitä mä eilen vähän tuossa naureskelinkin, niin on se, että kun täällä on draama, niin täällä on periaatteessa ihan kaikki, koska Disneyhän nyt yleensä kaikki sen jutut, jopa piirretyt ja muut, niin ne on draamaa, kuten täällä on pampit laitettu ja näin poispäin. Et kaikki, missä on ihmissuhteita tai jotain muutenkin suhteita, niin eiköhän se tuonne draama-osastolle kuulu, niin tämä on vähän tyhmä genre täällä. Sen ehkä voisi ottaa poiskin, koska kaikki on Disneyllä draamaa. Mutta se, mikä tässä on sitten kanssa kiva tässä Disneyssä, niin ei tämä perustu, tämä sisältö pelkästään Disneyn omaa sisältöä,
vaan täällä on, kuten näkyy nyt, ja tuossa nyt mainostaa heti National Geographicia, eli sen dokumentit on täällä hyvin pitkälle, monet sen dokkarit löytyy täältä näin, ja jopa elokuvat, mutta niin kuin nehän on yleensä siis semmoisia dokumenttipohjaisia juttuja, mitä täällä on. Täällä on esimerkiksi Kosmos-sarja, mikä on ihan mielettömän hyvä sarja, suosittelen. Mutta tota noin, niin, sitten täällä on monta muutakin, sellaista, mikä ei ole Disneyä. Et mun mielestä täällä oli tota DreamWorksin piirrettyjä löyty täältä. Jos en ihan väärin muista, niin on DreamWorksia. Mutta täällä on monia muitakin tota noin, niin, tämmöisiä mediataloja, jotka tota noin, niin, tätä sisältöä on tänne saanut sitten, tai en tiedä miten päin se on sitten mennyt se homma, mutta tota, se mikä täällä vähän harmittaa silleen, että kun täällä on elokuvista ainakin, niin tota, täällä on paljon tosi vanhoja, siis täällä on myöskin niin kuin vaikka vanhat akkarit löytyy täältä, kaikki niin kuin ihan sieltä jostain 40-luvulta ja muuta, siis vanhoja tota, piirrettyjä ja muita, ja sitten täällä niin kuin, mä uskon, että tähän Disneyin, yleensä niin kuin, varsinkin aikuispuolella, niin sinne vetää just niitä ihmisiä, jotka on niin kuin, kasvanut tavallaan niin kuin Disneyn piirrettyjen parissa. Niin, tota, ja sitten tavallaan myöskin sen aikakauden elokuvien kanssa. Niin, mä en tiedä, onko se tavallaan tarkoitus, kun täältä löytyy esimerkiksi semmosia, niin kuin, niin, se kupla, mikä se oli, Riamukupla löytyy täältä, kaikki sen jaksot löytyy täältä, sehän on Disney. Ja mä en edes tiennyt sitä, täällä on paljon muutakin semmoisia elokuvia, mistä mä en tiennyt, että ne on Disney ylipäätänsä, mutta joo, ne on kyllä Disney, niin kuin näin poispäin. Mutta joka tapauksessa, niin täällä on esimerkiksi Marvelia löytyy, mutta tota, joo, niin mä tiedän, onko sen tarkoitus olla semmoinen niin kuin retro-piste, missä niin kuin tota noin, niin on niin kuin vaan vanhoja tai että ne, jotka muistaa ne vanhat jutut, löytää ne täältäkin. Mutta sitä osastoa mä haluaisin, että sitä pystyttäisiin niin kuin laajentaa joka tapauksessa, koska nyt musta tuntuu vähän siltä, että niin kuin Disneyllä on semmoinen idea ollut tässä, että täällä on niitä 80-70-luvulla lapsuuttaan viettäneiden niin kuin parhaimmat elokuvat ja sarjat ja näin poispäin, ne löytyy täältä. Mutta sitten on just jotain kummallisia, että jos täällä nyt on kaikki vaikka Star Warsin elokuvat löytyy täältä, siis ennen Disneyn hankintaa, sillä on oikeudet näihin, okei, joo, siinä mielessä kyllä joo, ne voi olla kaikki täällä. Mutta niin kuin, kuitenkin, miksei täältä sitten löydy vaikka Indiana Jonesia? Mun mielestä ne on sellaisia juttuja, mitkä niinku ihan ehdottomasti kuuluu niinku tähän genreen, tähän näin, mitä täällä on, mutta ne ei täällä vielä ole jostain syystä, että tota, miksei täällä ole Indiana Jonesia, että niinku, niiden kuuluu olla täällä, siis ihan niinku ehdottomasti, että ne kuuluu tohon niinku genreen, kaikkiin näihin tämänaikaisiin juttuihin, niinku, että niinku, niiden täytyy saada ne oikeudet, ne kuuluu tänne. Sitten niinku, tavallaan niinku, tässä tulee sellainen niinku, 70-80-luvun elokuvien semmoinen niinku, retropiste, ja mun mielestä siihen kannattaisi niinku, Disneyn ehdottomasti panostaa, että, koska ne elokuvat on hyviä, ja nykyajankin lapset ja nuoret varmasti pitää niitä. Pitäisi niistä, että tota noin, niin laittakaa ne nyt herrajestas tänne näin, niin kuin ne täytyy löytyä täältä. Miksei ne löydy täältä? Että täällä on sitten kyllä kaikkea niin kuin tämmösiä vähän sen tyylisiä sitten taas niin kuin leffoja, mut ne Indiana Jones puhuttuu. Että tota, kyllä mä haluan nähdä, tää ei ole täydellinen vielä, että ne leffat tänne ehdottomasti, että saadaan niin kuin nykyajankin porukka ymmärtämään, että siihen aikaa tehtiin hyviä elokuvia. No joo, siis tämä, se puutos ei tietysti sitä huonoa palvelua. Täällä on ihan mahtavaa. Full HD:nä löytyy monet elokuvat, tai siis itse asiassa kaikki periaatteessa on Full HD:tä, mutta tota noin, niin, se, mitä mun piti sanoa, niin on UHD, eli 4K:ta. Esimerkiksi Val-E löytyy UHD:nä, niin, tota noin, niin
Ihan siis mielettömän hienoa grafiikkaa, no se nyt ei tässä siltä vielä näytä. Tässä ei pysty muuten, tässä selain käyttöliittymässä, niin sitä itse muuttamaan, niin kuin, että näytä aina paras laatu, vaan se nyt vaan sattuu olemaan se, mitä se on, ja sitten se testaa tavallaan sitä, että kuinka nopea se on se sun liittymä, ja sitten sitä kautta sitten parantaa sitä laatua niin paljon kuin voi. Mutta se on semmoinen niin kuin smoothi meininki. Vähän niin kuin YouTubesta on justiinsa niin kuin YouTubessa. Et se siinä mielessä. Takaisinpainikkeet. No itse asiassa takaisinpainike on kyllä tossa, joo. Mutta siis tää on, siis vau. Wow. Siis tää sisältö, mitä täällä on. Ja sitten on justiin, kun on Disney Plusin omia niin kuin originaaleja, niin kuin näillä useimmiten näissä striimauspalveluissa on. Niin sitä löytyy Disney Plusasta myös, niin kuin, että täällä on Star Wars, tämä Mandaloriani, mä en ole vielä aloittanut sen katsomista, meinaan aloittaa. Näköjään Clone Warsikin on tehty sitten originaaliksi tänne näin, mutta tämähän on ollut myöskin Netflixissä, oli aikoinaan saatavilla ja näin poispäin, mutta nyt se on täällä originaalina jostain syystä. En tiedä, että onko toi jotenkin jotain erikoista. Itse asiassa viimeinen kausihan tuossa mainitaankin jo. Mutta siis, täällä on vaikka mitä. Pixarin tosielämässä tehty kaiken maailman tuommoisia hauskoja lyhyt elokuvia jopa. Jos niitä sellaiseksi voi sanoa, ainakin tämän mukaan voi. Sarjoja, elokuvia, niitä tulee tänne näin. Mutta siis tämä lista tämän sisällön kanssa, niin kyllä niin kuin ihan mieletön. Että onhan täällä vähän tämmöisiä turhiakin, mutta täällä on kaikille jotakin. Että kai niitä sitten saa olla vähän erilaisiakin. Täällä on paljon noita Legojen Star Wars-juttuja. Näköjään on tehnyt Frozenistakin. Täytyy katsoa. Nämä on itse asiassa muuten tosi hyviä nämä Lego-animaatiot. Ne on hauskoja ja ne perustuu, toi Star Warsikin, niin itse asiassa se perustuu kyllä niin kuin alkuperäiseen, että ne vähän niin kuin on, jostain kun on tehty pelkästään kirjoja, niin sitten animaationa se löytyy Legoista. se on aika hyvä. Mutta siis suosittelen kaikille Star Wars-faneille, jos ei ole kattonut jo. Rebelsit löytyy täältä jo. Force and Destiny, lyhyt elokuva. Joo, täälläkin täytyy katsoa jossain vaiheessa. Mutta siis täällä on vaikka mitä. Voi että. Kaikkea on. Ja sitten on niin kun näitä luontodokumentteja, niin tuota National Geographicilta aivan mahtavaa. Mun mielestä, miten se nyt sanoisi, mutta että kun ajatellaan Disneyä, että nämä on selkeä lapsille piirrettyjä, mutta tämä on ehkä kaikista kypsin tämmöinen viihdepalvelu mun mielestä. Ja mä oon nyt käyttänyt tätä mitä yhden päivän, katsonut muutaman elokuvan, mutta tämä on kypsin siinä mielessä, että näin on selkeä sellainen niin kuin käsitys siitä, mitä ne on ja mitä ne haluaa olla. Et vaikka mä sanoin siitä, että täältä puuttuu vielä se Indiana Jones, mihin itse asiassa DuckTalesit ja muut nämä niin perustuu, niin tätä puuttuu jotain vielä, mutta tämä on vasta alkanut, tämä on pyörinyt pyöreästi, onko nyt edes vuotta vielä pyörinyt maailmanlaajuisesti, että kai sinne on tavaraa tulossa vieläkin, mutta odotetaan ihan rauhassa. Mutta siis näillä on mun mielestä ihan selkeä sellainen niinku roadmappi siinä, että mitä nämä on, mitä nämä tekee ja mitä ne tulee tekemään jatkoskin. Eli ei ole semmoinen sekainen sumppu ja sitten mietitään, niinku, että mitä jos tulee vai ei tule. Niinku Netflixillä on, koska ne lähtee pois, koska lähtee sisältö pois. Disneyn omat sarjat varmasti on ja pysyy täällä. Ne ei lähe pois, niin kuin oli Netflixillä, että sä voit katsoa nyt Leijonakuninkaan huomenna, et enää voi, koska se on viety sieltä palvelusta pois. Täällä ne pysyy ihan varmasti. Että niin kuin se semmoinen niin kuin pysyvyys on varmasti tämän se valttikortti. Ja niin kuin vau, tämä on hyvä. Ja tämä toimii Linuxissa, että Linuxissa totta kai tämä käyttää jotain Videvinen selain laajennusta, mikä löytyy Chromeista ja Firefoxista, oletusversioista ne löytyy sisäänrakennettuna. Et
siitä vaan heti katsomaan, niin kyllä toimii. Mutta sitten voi tietenkin olla, että tietyissä versioissa kromium, puhdas kromium ja sitten näitä variaatioita, niin voi olla, että ei toimikaan sitten. No Braveissa toimii, ja Firefoxissa nyt ainakin, mitä mä oon tarkistanut, niin kummassakin toimii. Jes, hyvä homma. Ja mä olin tosi yllättynyt siitä, että se toimii Firefoxissa. Mutta eihän se tarvitse, kun se videovaine, niin jonkun tietyn version, niin asia on sitten jees. Mobiilissa tuli ongelmia. Kummallinen ongelma. Mulla on Asus Zenfone 6. Ja täällä on joku versio videovainista, mutta niin kaikkea sisältöä tämän kautta ei pysty katsomaan. Se toistaa pelkästään äänen, mutta ei anna kuvaa. Ja silloin se on mitä suuremmalla todennäköisyydellä videovainin syytä. Suurin osa sisällöstä toimii tässä, mutta esimerkiksi elokuva Musta aukko ei näy tuolla. Ton kautta. Ei edes pysty niinku kastaamaan Chromecastia, että se näyttää sen sitä kautta. Se voi olla, että koska tämä on uusi palvelu, niin siellä nyt testataan erilaisia versioita videovainista ja erilaisia kopiointisuojausesto. Siellä on semmoisia leveleitä, mitä ne käyttää, kun ne tekee videovainilla juttuja. Osa toimii, osa ei. Ja sitten voi olla, että jos ne on nyt vaikka tehneet siitä vähän vapaamman, siitä videovainin, että se toimii nimenomaan Linuxissa, toimii sitten kaikissa Android-versioissa ja näin poispäin, mitä nyt videovain tukee itsessään, niin siellä ei ole kaikki tavallaan, niin kuin, kaikki sisältö ei ole sitten koodattu sille vielä, että siellä on varmaan niin kuin jotkut enkoodaukset kesken tai jotain vastaavaa, mä en voi tietää, mutta voisin epäillä, että on joku tämmöinen tekninen syy, että nyt odotellaan vaan, niin eiköhän noi kaikki sisällöt sitten aukeaa aikanaan. Uudet elokuvat Disneyltä sitten varmaan heti, kun ne on siinä Blu-ray-julkaisussa, niin eiköhän ne tänne tupsahda Toy Story 4, onko sitten tullut jo vitonenkin, sekin taitaa täällä olla. Täällä on siis, kyllä täällä niinku kaikki on, siis jopa siis täällä Suomessa on täällä, että onko sitä vitonen olemassa? Toy Story. En mä tiedä. No, mutta autoista on 3. Pitäisi olla täällä. Kyllä, löytyy. Eikö sekin tullut ihan vähän aika sitten? En mä pysy noiden mukana. Niitä tulee nykyään niin paljon. Siis niinku... Täällä on. Kaikkea on. Siis on. Ja nimenomaan Pixarin. Ja... 4K:na, voi että, siis oho, siis tää on mielettömän hieno palvelu. Olen täpinöissäni, ja Netflixin tapaan, niin profiileita on myöskin sit saatavilla, että jokaiselle voi tehdä sitten tavallaan, niin kuin vaikka jokaiselle perheenjäsenelle voi tehdä sitten oman soittolistan ja näin poispäin, että ne voi käyttää niin kuin omanaan tätä. Tosi hieno juttu sekin. Tai tavallaan niin kuin, että suositukset menee sitten jokaisella profiililla niin kuin omalle suosituslistalle, niin tosi hyvä juttu. Joo, ja sitten on justi se, että voi jatkaa siitä, missä on. Kaikki perusjutut toimii, niin kuin, että sä voit olettaa sen, että se kokemus ja käyttöliittymän käyttö on niin kuin lähes ihan samanlaista melkein kuin kaikissa muissakin, että niin kuin mä en ole vielä mitenkään ihmeellisesti mitään löytänyt. Tämä etusivu tällaisenään on tietenkin vähän ehkä semmoinen yliampuva, koska täällä on niin paljon. Mä en tiedä, haluuks sen just sitä nyt tällä heti näyttää, että täältä ei sit katsottava lopu. Mutta tää käyttöliittymä, että kun se on vähän tämmönen, että täältä painetaan ensinnäkin hiirellä, että tää saadaan liikkumaan. Se olisi sinne, että tohon veis vaan sen hiiren huuveroimaan, niin sit se lähtisi silleen niin kuin tik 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 aina niin kuin yksi laatikko kerrallaan liikkuisi. Että se varmaan olisi kivempi. Kun nyt aina pitää klikata. Ja monet käyttää kannettavalla, niin sen klikkauksen voisi tosiaan jättää pois ja hooveroida. Täällä on tämmöisiä pikkusia juttuja, mitä voi tehdä paremmin. Tai sitten kun tämä on tavallaan aktivoitu, niin
se voisi toimia sitten nuolinäppäimistä, mutta ei toimi tuo selaus vielä niin. Pikkusia juttuja on tässä näin, mitä voisi parantaa, mutta tosiaan edelleen, niin kuin mä sanoin, niin tämä on uusi palvelu, niin annetaan nämä lastentaudit anteeksi. Tämä nyt maksaa 7 € kuukaudessa ja jotain 60 vai 70 vuodeksi. Eli näin on tämmöinen vuosivaihtoehto tarjolla kanssa aika. En tiedä sitten, kun se on vähän niin, että no, mä itse asiassa sanoin tässä näin, että jos mä nyt otan tämän maksullisena käyttöön, niin mä kerkeen kuitenkin katsoa kuukaudessa nämä kaiken sisällön, mutta kun en mä voinut edes arvata sitä, että Disney on saanut tänne niin kuin ihan, niin kuin, jos ei kaikkea, niin lähes kaiken oman sisältönsä vuosien varrelta. Siis niin kuin, täällä on ihan kaikkea. Siis ei tätä katsota kuukaudessa, niin kuin Netflixin saatetaan katsoa kuukaudessa läpi. Että sieltä niin kuin kaikki halutut jutut, niin äkkiä on katsottu. Mutta täällä on. Siis mä tykkään katsoa Netflixiä, niin kuin esimerkiksi joku Frozenikin, tuommoinen tyttöjen elokuva, niin mä haluan katsoa sen animaation takia vaan, koska ne on kauniisti tehty ne animaatiot. Siis nämä leffat on niin kuin, ne on silmäkarkkia. Et niin kuin moni leffat tällaiset, nämä niin kuin Leijonakuninkaatkin, niin on ne nyt ihan pakko katsoa. Mä oon kattonut Lentsikatkin sen takia, koska se oli hyvin tehty animaatio. Et niin kuin tällaiset, Disneyllä on se laatu niin korkea, että niin kuin ihan sen takia tulee nämä katsottua kaikki animaatiot, ja varsinkin niin kuin Pixarilta, niin kaikki on katsottava, mitä tuolta talolta tulee, että niin kuin ihan kaikki. Siis ihan kaikki täytyy katsoa, mitkä on Pixarilta tullut. Ne on niin, se laatu on vaan niin semmoista, nörtit nauttii. Ei siitä, en mä tiedä, en voi muuta sanoa. Ja sitten mitä parempi televisio on, niin sitten näkee 4K sen tai, mutta eikä se haittaa yhtään Full HD:nakaan katsoa niitä, että periaatteessa taitaa vielä mennä niin, että kyllä se puskee sieltä sen 4K läpi, mutta sitten HD-televisio, niin tietenkin sitten skaalaa sen alaspäin, mutta se näkyy kuitenkin parempana, että suosittelen katsomaan. Joo, ei, siis mun mielestä tämä on mahtava juttu, ja sitten muistetaan se, että tämä toimii Linuxilla, out of the box, saman tien, kun tuli Suomeen lanseeraus, niin toimii, vaikka vaan mainitaan täällä virallisissa ohjekeskuksessa, virallisessa dokumentissa jopa, jos näin voi sanoa, niin Linuxia ei tueta tällä hetkellä, kyllä se nyt vaan tuetaan, että tämä pitäisi äkkiä korjata täältä näin, että kyllä nyt meinaa, kun toimii, niin toimii. Ja sitten justi, että minne kaikkialle tämä on saatavilla, niin Amazon Fire TV, mä en tiedä, Suomessa ei varmaan hirveän monella sitä ole, mutta toimii iPlayn kautta, Apple TVn kautta, Chromebookilla, Chromecastilla, Sony PlayStation 4 ja Xbox Oneilla ja näin poispäin, ja eiköhän nämä sitten noihin uusikin konsolisukupolviin tuu, tai ole jo siellä sitten, että LG WebOS televisiot toimii, kaikki Android TV toimii, missä on vähintään 7. Että niinku, joo, Samsungin Tizen televisiotkin toimii. Oho, okei, kyllä. Ihan hieno juttu, mutta tosiaan nämä toimivat. Siis, joo, mä olen tästä iloinen, ja salaliittoteoreetikot voi olla Disneystä mitä mieltä tahansa tai näyttelijöistä ja näin poispäin. Minä siihen leiriin minua ei saa, että vaikka joitakin salaliittoteorioita seuraankin, mutta niin se on pelkkää hölynpölyä, se ihan hullua hommaa, mitä ne Disneystä ja näin väittää. Mutta ei kaikki ole niin pimeää kuin voisi kuvitella. Joo, mutta joo, eikä sitten siinä täältä. Tähän.